No niin, tervetuloa lehdistötilaisuuteen ja taistelu on tauonnut miesten superi. Pudotuspeli Kiteenpallon Sotkamymy on päättynyt kotijoukkueen voittoon. Kotiutuskilpailussa eka jakso Jymylle 0-1, toinen Kipalle 4-1 ja sitten superissa ei juoksu ja Kotari sitten 2-1. Tiukkaa vääntöä niin kuin tietysti pudotuspeleissä kuuluu ollakin. Aloitellaan pelaajapuolta. Vierasjoukko ykköspalkittuna tänään Jere Wikström, niin mikä sinun näkemys ottelusta? Että itsellä ainakin hyvää peliä, mutta tulossa se tietenkin ratkaisee joukkueen kannalta. No joo, niin kuin sanot, niin tiukkaa vääntöä, että vähän yllätyn noista, kun kuitenkin meillä 11 kolmostilannetta tuossa niin kuin saattiin, että vastustaja pelasi tänään hyvin ulkopeliä, meillä oli sisäpelissä selkeästi haasteita ja siitä jäi semmoinen jatkumo vähän uupumaan, että ei sitten päästy oikein missään vaiheessa rummuttaa koko orkesterilla ja sitten tuohon toisen jakson alkuun niin Pippola löi hienolla lyönnillä joukkueensa johtoon ja superisarjassa on hankalaa sitten 3 juoksun takaa lähteä kirimään, että oltiin selkeästi huonompia tänne. Kyllä, ja sunnuntainahan sitten taas pelit jatkuu ja silloin Sotkamossa. No joo, sunnuntaina jatkuu ja semmoinen mikä tässä nyt vähän yllättää, niin 1100 katsojaa, että tunnosti, että oli aika hyvä meininki tuolla kentällä, niin toivon mukaan tiistaina on sitten 1800, eikö? Juurikin näin, toivottaa, että tunnelma oli hyvä. Ja sitten kotijoukkojen puolelle Niko Halttunen, hienoa peliä, 2 lyötyä juoksua ja tärkeitä juoksuja. Mitä sinä olet mieltä ottelusta? No joo, olihan se tiukkaa, oli koko peli kyllä, että ensimmäisellä jaksolla aika huonoja oltiin kyllä mailassa ja hölmöltiin itse aika paljon siellä, että ei juoksuja. Ulkopeli kesti kyllä hyvin koko peli ja toisella jaksolla lyötiin sitten tarvittavat ja Kotarissa kanssa mennessä aika tiukoille mennä, mutta tarvittavat juoksut sieltä ja voitto. Miten se, onko se mukava pelata tämmöisiä pudotuspelejä? No onhan se ihan mukava pelata näitäkin välillä, että mieluummin vaikka Suomarissa tuolla. Epäilemättä. Olisiko pelaajille kysyttävää? Jos ei, niin kiitoksia. Ottelut jatkuu, niin ei kun palauttelemaan. Niko toinen kerta. Taisi olla ensimmäinen. Ainakin kotikentällä, kyllä. Junnu puolella on varmaan tullut jonkun kerran. Sotkamon Jymy pelijohtaja Iiro Haimi, niin kuin tässä jo todettu, tiukkaa vääntöjä tosiaan kolmostilanteet 9-11, niin miten sinä näkisit tämä ottelu? No joo, eka jaksoa mentiin aika tasapäin siinä, että sitten meillä Allu löi sen yhden tosi hienon kakkoreen leikkurin ja sillä sitten voitettiin. Toinen jakso, niin jäätiin perään 3 juoksua ja tänään sisäpeli ei pyörinyt oikein muutenkaan, niin vaikea enää sieltä kirje. Joku yksittäisessä vuorossa oli semmoinen paikka, että jos olisi jatkumoa saatu, niin siinä oli se yksittäinen mahdollisuus siihen takaa-ajoon, mutta yksi siitä sitten vaan sillä saatiin, niin se ei riittänyt. Ja superi aika tasapäin ja en tiedä, kotiutuslyöntikisakin niin hyvin puolustettiin, että sitten lopussa pari kiinniottovirhettä ja näin ollen niin tappio, mutta eipä siinä kokonaisuutenahan pelillisesti niin olisi pitänyt pystyä paljon parempaan, ettei se sinänsä niinku, mihinkään yksittäiseen suoritukseen tänään ratkennut, että kokonaisuudessa olisi pitänyt pystyä tänään pelaamaan paremmin. Kyllä, tuossa vähän herättelitkin joukkuetta ja muutenkin taktikoita, että pieniä muutoksia lyöntijärjestyksessä niin kuin asiallisesti kuuluukin. Onko sunnuntaille luvassa lisämuutoksia? No ei me nyt muuteta muuttamisen ilosta, mutta tuossa tietysti sitten supervuoroon niin haettiin vähän pidempää kärkeä, että jos siitä sitten joku koppi tulee väliin, niin ei välttämättä haittaa. Niin, sitä siinä, mutta eiköhän suht samanlaisella kokoonpanolla olla sunnuntaina liikkeellä. Kyllä. Kotijoukkojen puolelle Sami Partanen ensinnäkin onnittelut, sarja on nyt tasaan ja tosiaan ekan jaksolla vähän niin kuin virheestä Jymy rankasi siinä, mutta muutenhan tämä on tiukkaa peliä ollut ja toisella jaksolla riittävän määrän juoksuja ja varmasti tyytyväinen lopputuloksessa. Voitosta kiitos. Se tyydyttää kyllä vallan mainiosti se, että
jymy piettiin noissa juoksuissa, niin se on meille iso etuisuus ja tietysti toisella jaksolla sitten pystyttiin vähän sisäpelinkin suhteen jo jotain tuottamaan. Se ensimmäisen jakson lopetus, mihin meni, niin kyllä se ehkä olkoon meidän tämän sarjan käännekohta sitten, että mitä tauolla tai sitten kopissa tapahtui ja miten se eka jakso loppui, että siitä iso kiitos Sällelle, että mikä oli vastaus sitten toisella jaksolla. Vaade on kova niin sisällä kuin ulkonakin, se on selvä ja me halutaan omat maustemme tuoda tähän lystiin ja saatiin elonpäiviä lisää. Tosiaan sunnuntaina sarja jatkuu. Olisiko kysymyksiä pelinjohtajille? Halttunenhan löysi ekapelissäkin mun mielestä hyvin että ei sinänsä yllättänyt, että tietysti itselle on vähän tuntemattomampi nuori mies, mutta hyvin on pelannut ja hyvin on lyönyt, että se ei silleen tullut yllätyksenä. Ja aina vaikka tälleen vähän peli ulkopuoleltakin, niin jos meillä tähän superpesikseen tulee nuoria lahjakkaita, niin vaikka en nyt välttämättä ollut kovin iloinen tässä pelissä, että onnistui, mutta niin kuin aidosti oikeasti on innoissaan siitä, että tulee nuoria lahjakkaita pelaajia, jotka pystyy pelaamaan. Se on koko pesikseen etu. Olisiko muita kysymyksiä? Ilmeisesti ei, niin tilaisuus on päättynyt. Kiitoksia.